I'm a fireball. Morjesta vaan kaikille, se on Wargasmi täällä Rotat Gamingista ja Rotat Clanista. Ja tänään mulla olisi teille viimeinen osa tähän Mob jokaisen aseeseen sarjaa. Ja se on MP9 Mobi, mutta mä palaan kohta tähän miksi tämä on viimeinen osa tätä sarjaa ja miksi tämä jatkuu ja jokainen ase tuu tähän sarjaan. Mutta vähän tästä gameplaystä. Tosiaan tässä on Pauli Antero pelaajana ja hän pelaa Seatownissa Kill Confirmed MP9-aseella. Tää on yksi parhaimmista moabeista, mitä Pavella on. Ja gameplay on oikeasti todella vakuuttava, joten please tykätkää tästä videosta ja menkää subscribeamaan Pauli Antero, koska se on todella hyvä pelaaja ja todella hyvä gameplaytä sen kanavalla. Myös komit ovat hyviä. Mutta miksi me lopetetaan tämä sarja? Se on aika monimutkainen juttu, mutta pääasiassa se johtuu siitä, että me pääteltiin, että teitä ei varmaan enää niin kauheasti kiinnostaa tää MV3, koska tää on tosi vanha peli ja me ajateltiin vaan, että ei se enää voi kiinnostaa, koska tää on aika vanha, tää on todella vanha peli ja me ajateltiin, että joku Advanced Warfare tulee jo ja kaikki pelaajat siirtyy sinne, jotka on pelannut MV3, niin meillä ei gameplaytäkään enää tule, niin ei viititä jatkaa tätä sarjaa. Meitä saattaa kyllä tulla muutamia videoita joskus silloin tällöin, jos ei muuta oo tarjottavana teille, mutta jos te olette huolissa siitä, että tämä koko suomenkielisyys häviää meidän kanavalta, niin se ei ole hätä meinaa. Livecom-sarja on tulossa. Supercow aikoo varmaan ryhtyä siihen, kun tuo Advanced Warfare tulee. Siellä on kaiken näköistä, ihan kaiken näköistä, mitä siinä pelissä voi tehdä, perseilyä, joo mitä vaan, en tiedä vielä, mutta sellainen tulee tänne kanavalle, joten please kattokaa sitä videota. Ja tosiaan tää komi menee vähän yli, koska tää on aika pitkä komi, koska mulla on aika paljon juteltavaa, mutta kiitos siitä tosi paljon tästä sarjan, te olette tykännyt tosi paljon tästä sarjasta ja silleen, mut mä en viitti tätä enää teitä tätä komia jatkaa, joten kiitos paljon tästä koko sarjasta ja teidän kaikesta supportista tähän, joten please, jos on jotain mielipiteitä tai jotain, mitä ikinä haluatte lisää tälle kanavalle, please subscribe. Mä tiedän, mä teen normaalisti englanniksi komeja ja mä haluaisin tehdä tätä suomeksi nyt, joten toivottavasti ei nyt ihan kauhean huono ollut, mutta mä jotenkin tykkään puhua enemmän englantia, mutta joo, kiitos tästä. Kiitos paljon ja me nähdään myöhemmin. Se oli Wargasmi ja se on moro. Don't tell 'em, you ain't don't tell 'em, you ain't even gotta tell 'em, don't tell 'em, you ain't need, don't tell 'em.